Morjesta vaan ja tervetuloa tähän ohjelmaan. Ohjelmaan, joka on nimeltään Videosäkki. Minä olen Ville ja minä availen videosäkkejä ja hyvistelen niitä. Ai että, se on Cinemadrome viikonloppu ja jos en mä ihan väärin osaa ennustaa, niin tällä hetkellä kun tää tulee ensi esityksessä lauantai-päivänä, niin Rauli makaa tuossa sohvalla ja me ollaan just eilen katsottu Viimeinen partiopoika, Majakka ja The Room. Siis jos kaikki menee niin kuin pitääkin. Ja tänään me kuvataan pari videoa ja sitten me mennään takaisin Cinemadromeen, missä esitetään Gore Gore Girls. Eli siis Hershel Gordon Lewisin Gore-filmi. Oliko se mulla Gore Gore Girls? En mä muista enää, mutta okei. Ensinnäkin Hershel Gordon Lewisin filmi ja sitten esitetään Blob. Yes, vittu Blob. Se on, Blob on paras. Ja sitten vittu, sitten vielä toi Cobra ja Buddy Melt. Taitaa olla Blob, liput on myyty varmaan loppu ja varmaan Cobrakin, mutta eiköhän Buddy Melttiin ja tohon niin Hershel Gordon Lewisin, mikä alkaa 4:00, niin vielä mahdu. Eli tulkaahan paikalla, jos olette Tampereella. Ja tota noin, niin siellä nähdään hyviä filmejä sitten, tulkaa vaikka morjestaan. Ei mitään. Hei! Te olette täällä katsomassa Alien-leffoja ja viime jaksossa, eli Alienit ja muut avaruusmonsterit osa ykkösessä, me katsoimme kahta ensimmäistä Alien-elokuvaa ja siinä vähän esittelin niitä erilaisine julkaisuneen ja näin poispäin ja esittelin myös esielokuvat, sort of, ton Dark Starin ja sitten It, Terror from Beyond Space. Mutta tuota, no niin jatketaan tätä Alien-laatikkoa ja säännöthän ovat selvät. Eli tässä nyt haetaan semmoisia elokuvia, missä ollaan avaruudessa, mahdollisesti suljetussa tilassa, ja siellä on avaruusmonsteri, joka on niin kuin, joka yrittää tappaa tätä niin kuin päähenkilöitä tai porukkaa sitten. Nämä on niin kuin nämä rajoitukset tässä filmissä. Tähän ei hyväksytä siis maan päällä olevia avaruusalieneja. Jees. Nyt kun ne on saatu selville, niin otetaanhan tästä tämä laatikko sitten. Oi, oi, oi. Ja hei, nyt jälleen kerran. Tässähän tää nyt on tää Alien-boksi. Mulla ei ole niinku... Tää on ainoa julkaisu, mitä mulla on. Alien 3-elokuvasta. Totta kai mun täytyy puhua tietysti myös Alien 3:sta, koska se on ihan hyvä filmi. Mutta se ei ole niin hyvä filmi kuin Alien ja Aliens. Ei lähelläkään, mutta niinku... Siinä on hetkensä, mutta siinä on huonotkin puolensa. Ja varmaan kaikista suurin huonon puoli on tässä se, että tämä on Alien 3. Eli tässähän niin kuin ihmisillä oli hirveät odotukset tätä filmiä kohtaan. Että ui, ui, vitsi, nyt tulee Alien 3. Ja mä muistan, kun mä näin niin kuin jotain pätkiä. Siis tähän aikaan, kun tämä tuli siis 90-luvun alussa. Tuliko tämä 91 vai 92? 92 tuli Alien 3. Niin mä muistan, että MTV:llä tuli pätkiä siinä Ray Cokesin leffa-ohjelmassa, oliko se Big Picture tai jotain. Ja sitten niitä pyöritettiin siellä tosi paljon, tiedätkö, siis joka viikonloppu tuli se Top 20-ohjelma tai joku tämmöinen anime. Niin siellä pyöritettiin pätkiä Alien 3:sta ja mä kyllä, siis olin aivan liian nuori, että olisin päässyt elokuviin katsomaan ja olisin varmasti mennyt, jos olisin vaan päässyt. Mutta muistan niitä klippejä, kun olin katsellut, että okei, siis niin kuin on tosi hieno juttu, että on Alien 3 on tulossa, mutta niin kuin, tämä ei näytä kauhean hyvältä. No kyllä se leffa varmaan on hyvä. Ja siinä mä muistan, että sitä kohtausta niin kuin pyöritettiin tosi paljon, se missä on, ne on siellä tunnelissa, siellä käytävillä ja yrittää nakittaa tota. Yrittää vetää alienia nakeliin siellä sitten, niin kuin yrittää eristää sitä. Ja se on sekava kohtaus. Se on vielä tässä on Blu-ray-boksi, missä on siis direct, tai ei director's cut, vaan tämmönen workprint cut, vai miskä sitä sanoo, assembly cut on tässä Blu-rayna. Ja on myös theatrical versio. Ja tää David Fincher, joka on ohjannut tänne, se oli David Fincherin eka leffa, tää Alien 3. Sehän joutui tuotantoyhtiön kanssa hirveisiin riitoihin. Ja siis se produktio oli ihan vitunmoinen sekasotku. Ja siis siihen nähden tämä on tosi onnistunut leffa kyllä, että kuinka niin kuin päin vittua siellä oli hommat hoidettu siellä kuvauksissa. Ja tällä, siis kyseinen ongelma johtui täysin siitä, että tämä oli tosi odotettu franchisein jatko-osa. Ja siinä oli liian monta kokkia siellä, niin kuin siellä keittiön puolella, kaikilla lusikkaansa sopassa sitten. Ja kukaan ei oikein tiedä, mitä tehdään ja mitä ratkaisuja tehdään ja näin poispäin. Mutta siis se johtui sitten siihen, että ne kuvasi tosi paljon turhaa matskua ja
sitten tästä niinku leikattiin tosi paljon teatterilevitykseen ja sitten on tullut tähän Blu-raylle, DVD:lle, Blu-raylle on tullut tää Assembly Cut. Se on, ei mun mielestä paranna sitä elokuvaa, mutta se on erilainen ja se on mielenkiintoista nähdä tällä. Ja siis niin kuin sanottu, siinä on liikaa hahmoja, hahmot on tylsiä, tunnelikohtaus on huono, Alien on paskasti tehty. Se on tehty sillä lailla, että se on tehty, kuvattu niin kuin blue screenia vasten. Mä oon nähnyt tämän making offeja. Niin kuin, joo, siis ihan hieno idea, mutta niin kuin 90-luvun alussa se tekniikka ei vielä ollut niin kehittynyt. Se Alien näyttää koko ajan siltä, että se ei kuulu siihen kuvaan ja siis niin kuin tulee niin ikävä näihin Aliensiin ja Alien ykkösen, niin kuin hienosti se on siinä tehty. Ja tässä se vaan näyttää niin kuin masentavan paskalta, niin kuin aina lisäkohtauksena ne juoksee. Mutta joo, masentava filmi, hienot musiikit, Sigourney Weaverit palaa taas ja se on vähän tyhmää, että tässä nämä on tietysti Hicks ja Newt on kuollut, mikä tietysti ekassa tai Aliensissa pelastettiin siinä just ja just täpärästi pelastuivat ja sitten ne on tässä heti kuolleita. No, se on tosi letdowni kyllä ja vähän vittuilla faneja. Ja siis se Terminator Dark Fate tekee sen ihan saman jutun. Eli alussa ratkaiseva henkilö kuolee. Mä en nyt viitti spoilata, koska niin on, jos joku teistä ei ole vielä nähnyt ja haluaa nähdä. Mutta niin kun, periaatteessa Terminatorin kohdalla mä en niin ole, se ei mun mielestä ole niin kauhean iso synti, koska niin kun Terminator franchise on ainakin 3 kertaa vedetty ihan vituilleen tässä niin kun ennen tätä niin kun Dark Fatea. Niin tämä kohtaus ei nyt enää siihen niin katastrofiin enää silleen niin kuin vaikuta, mutta niin kuin, anyway, niin kuin siis se tarkoittaa sitä, että tämä oli sitten niin kuin, Alien 3 oli suora jatko-osa Aliensille ja toiveet oli tosi korkealla, niin sitten tulee tämmöinen masentava juttu sitten, että päähenkilöt, avainhenkilöt on heti tapettu. Mutta Alien 3, ihan jees, kannattaa katsoa, kyllä, mutta ei kannata odottaa Alien 1 ja Aliensin arvoista mestariteosta. Mä oon ihan varma, että mulla oli Alien 3 VHS, mutta mä en kyllä mistään löydä sitä. Sehän on julkaistu Showtimein julkaisema, mä voin kannen pistää tohon. Siitä on myös myyntikasetti, mutta mulla ei mitään versiota näistä, että niin kuin se siitä. Mä voin ainoastaan vaan esitellä tätä Blu-ray-boksia. Ja tässähän muuten on erikseen julkaistu myös DVD:t ja Blu-rayt sitten Suomessa, että niitäkään mulla ei ole. Tää on ainoa, mitä mulla on Alien 3:sta ja Alien Resurrectionista, josta mun täytyy myös tässä yhteydessä puhua. No siis, mä muistan silloin kun se tuli. Mä muistan jopa tykänneeni siitä, että se oli vähän niin kuin Aliensiin mentiin takaisin ja niin kuin vähän huumoria oli siinä, mutta niin kuin, kyllä se on se paska. Ja siis niin kuin, mä en edes valita siitä, tiedätkö, ihmis-Alienista, mikä lopussa on, koska mun mielestä se on ehkä leffan parasta antia. Ja siinä on ihan mielenkiintoisia ideoita niin kuin näistä geenimanipulaatiosta, varoittelua ja tämmöisiä, mutta niin kuin, se ei mun mielestä, se ei kuulu tähän niin kuin Alien-jatkumoon kyllä, Alien-franchiseen ollenkaan, että niin kuin, se on tyyliltään niin erilainen ja niin kuin sellainen mentaliteetiltään niin erilainen, että mä en pidä sitä ollenkaan edes Alien-elokuvana, mutta niin kuin sinänsä muiden ansioineen se on ihan katsottava ja viihdyttävä roskafilmi, että niin kun ei sinne nyt ainakaan tylsää tule. Ja sehän on varmaan sarjan tähän mennessä verisen kyllä osa, että siinä kyllä, sehän on hieno, kun se tulee se Alieni, tulee sen yhden äijän mahasta ja se painaa niin kun sen toisen äijän pään, niin kun tiedätkö, rintaansa. Ja sitten se tulee se Alien hyppää niin kun naamasta vittu ulos, niin se on hieno. Hienoa se, perhana se on hieno. Ja niin kuin praktikaaliefektejä vielä tohon aikaan tehtiin sitten, oliko se nyt 98, kun se tuli toi Alien Resurrection tai 99 tai jotain semmoista. 97 jo. No, mutta kuitenkin, niin Alien 4, ei mutta oikeastaan siitä sen enempää, mutta niin kuin, semmoinen oli Alien sarja sitten näin lyhykäisyydessä. Huomaatte, että mulla ei paljon näistä 3:sta ja 4:sta sanovat, että Alien vastaan Predators, niitä mä en sano mitään. Enkä Alien Covenantista. Mutta mennään sitten näihin muihin Alien-elokuviin. Eli oi. Tässä on semmoinen filmi, mistä mä en muista, että mä olisin puhunut aikaisemmin tästä ohjelmasta. Mutta tästä on pitänyt puhua, koska Creature, William Malonin ohjelma leffa, vuodelta 1985, Otus.
Ja tää on niinku niin, tää on niin alien klooni kuin vaan voi olla, että siis tässä ollaan niinku tuolla Titanissa, eli onko se sitten Saturnin kuu, Saturnuksen kuu, ollaan siellä Titanissa ja siellä tämmöiset äijät löytää semmosia metallisia kapseleita ja yksi niistä menee tietysti rikki ja sitten sen perseistä menee ihan oikeesti, se istuu siinä kapselin päällä ja sitten se alkaa tärisee ja sitten verta lentää sen niinku tiedätkö sen avaruuspuvun visiiriin, niin kuin, että siis se ilmeisesti alien tunkeutuu sen persereikästä sisään sitten niin kuin, heti alkuunsa. No, sitten tämmönen joku tämmönen tiedustelualus tai joku tämmönen saapuu paikalle ja menee tutkii, että mitä siellä on tapahtunut, ja he tapaavat sitten Klaus Kinskin esittämän tohtorismiehen siellä sitten, mikä on selviytynyt siellä aluksessa, vaikka siellä otus tekee tepposiaan siellä, ja näin poispäin. Ja tässä on tämmöinen mind control homma, että sillä alienillä on joku, jotain semmoisia niin kuin pikkualieneita, mitkä se pistää näitä uhriensa päähän kiinni, että se pystyy jotenkin telepaattisesti ohjaamaan näitä ja niin kuin käskemään näitä. Vähän tämmöisen zombie-meininki, että tässä on vähän kaikkea. Että ehdottomasti viihdyttävä leffa kyllä tämä otus kyllä. Ja tosiaan, niin tässä on oikeastaan yllättävän paljon goreekin ja tämä, ilmeisesti tämä Euroopan Visionin Creature Otus Suomi-kasetti on mun tietääkseni kyllä leikkaamaton. Mulla on se oliokasettikin jossain. Miksen mä muuten ottanut sitä esille? Mä oon unohtanut ihan olion kokonaan, mutta siis ainakin kun mä kaappasin sen ja vertasin sitä näihin gurekohtauksiin, en mä mitään eroa niissä ainakaan huomannut. Että vaikka mä oon kuullut huhua, että se olio olisi leikattu, mutta niin kun, ei se kyllä välttämättä ole loppujen lopuksi leikattu. Että siis tää on vähän niin kun kyseenalainen juttu ainakin mun nähdäkseni. Ja nämä vihreät justiin, vihreät Euroopan vision kannet on jäänyt, syöpynyt kyllä mun mieleen, koska mä muistan, että kilona tää vuokrattiin Hervannan videodivarista, jostain videovuokraamasta vuokrattiin tää, ja katsottiin varmaan ihan sikamonta kertaa, oltiin sanoneet, jei, otus, vittu, tää on ihan vitu hyvä. Mä en muista yhtään, ketä siinä oli, kenen kanssa on, mutta siis aivan varma oon siitä. Nämä kannet on niin syöpynyt mieleen, ja tää takakansi, missä on justiin tää verinaamainen äijä ahdistelee, ja sitten on tämä monsterin kuva on tuolla, niin nämä on kaikki niin syöpynyt mun mieleen, että en voi olla kyllä mitenkään niin, ehkä korostamatta sitä yhtään liikaa kyllä tätä asiaa, että tämähän on kyllä tämmöinen, mulle ainakin tämmöinen nostalgiapaukku. No siis vakavasti ajatellen, niin onhan tämä nyt ihan typerä paska filmi, mutta niin, kuitenkin siinä on tärkeä nostalgia-arvoa meikäläisen. Mulla on tässä joku tämmönen ranskalainen DVDkin tästä. En mä tiedä, mistä mä oon tänne saanut. Tää on täyskuvalla. Tässä oli muistaakseni paljon huonompi kuva kuin tässä VHS:ssä, tässä ranskalaisessa DVD:ssä, että tällä voisi kyllä vaikka heittää vesilintua kyllä tällä täysin turhalla DVD:llä. Mutta ymmärtääkseni ohjaaja itse, William Malone, on julkaissut omakustanteena tästä jonkun tämmöisen Director's Cut DVD:n widescreen-kuvalla. Semmoista, mitä mulla ei oo, mutta niin kuin kyllähän se kiinnostaisi nähdä, kyllä, ehdottomasti. Ei vitsi, katsokaa ihmeessä otus, koska niin kun, tää on mun suosittelu. Täydet 4 tähteä. 4/4 tähteä kyllä annetaan täällä. Star Crystal. Joo, tää on, miltäs vuodelta tää nyt on? 85 vuodelta, samalta vuodelta kuin Creature. Ja olikos toi Alien, onko se tehty 85 vai 86, mutta kuitenkin selvästi vahvasti Alienin jalanjäljissä tässä ollaan, että avaruusalus on Marsissa ja ne saa kyytiinsä tämmösen, ottaako ne mukaansa semmoisen kristalli ja sit se kristalli siellä aluksella sulaa ja se tulee sellaista nestettä ja nesteistä muodostuu semmoinen erikoinen olio, millä on joku semmoinen symbioosi tämän kristallin kanssa. Että niin kuin siis idea on taas sama, että jotain tuodaan alukseen ja siitä seuraa pahaa ja se alkaa aluksessa sitten niin kuin tekemään tuhoja vähän niin kuin Alienissa. Mutta niin kuin täytyy sanoa, että Star Crystal ei ole niin hyvä kuin Alien. Itse asiassa tämä on perkeleen tylsä filmi. Tämä on todella huonosti tehty elokuva. Tässä on ollut varmasti paljon pienempi budjetti kuin esimerkiksi tuossa otuksessa. Ja mutta niin kuin tavallaan jotain sympaattista tässä on, että se Creature on tyhmän näköinen, mutta se on selvästi käsin tehty ja rakkaudella tehty. Ja semmoinen käsinukke on tässä ja sitten mä en varmaan kauheasti spoilaa pilaamalla, enkä pilaa kenenkään päivää sillä, että tässä on semmoinen
juonen käänne tässä lopussa silleen, että tota noin, niin tää Otus tai Olio, Star Crystal Olio, niin tota, se sitten niin alkaa kommunikoimaan näiden ihmisten kanssa. Et se pyytää anteeksi, että hei, sori kun mä tapoin teidän kaverit, mutta ne hyökkäis mun kimppuun. Että, siis mä vaan tarvin tän aluksen, että mä oon menossa toiselle galaksille tästä. Että, niin. Sitten ne on sillä lailla, että okei. Ei siinä mitään sitten. Ne vähän niin kuin ystävystyy. Että tässä on niin kuin yhdistetty parhaat puolet alienista ja ET:stä, että niin kuin, näinkin voi tapahtua. Ei kieltämättä niin kuin tämmöinen erikoinen juonenkäärä. Ja Star Crystal on Junomedian julkaisema. Ja sehän tietää sitä, että Norway-kasetti on sisällä ja täyttä paskaahan se on. Mutta kyllä tämän mun mielestä pystyy ihan hyvin kattoo ja kaappaan tämän, mikä täällä on. Ja tosiaan, niin oli tosi pitkä aika, kun mä katoin tämän, mutta katoin sillä ihan sivusilmällä, kun pyöri tein jotain muuta siinä sitten ja naureskelin, että ajaa tämmöinen filmi. Että no, en voi sanoa, että olisin täysin siemauksin keskittynyt tähän, mutta niin kuin, hei, Star Crystal, niin se on semmoinen, tota noin, niin semmoinen herkkupalleru, että niin kuin, suosittelen sitä, jos olet Alien-filmiystävä ja olet nähnyt jo kaikkia, pidät myös roska-elokuvasta, niin voit ehkä todella, ehkä pitää tätä. Varauksella annan tälle 2 tähteä. Moontrap! No niin, Moontrap! Sehän on tota noin, niin tämähän on hauska pikku filmi tämä Moontrap. Eli mä oikein katsomalla katsoin tätä videoa varten teille, että voin puhua teille tästä elokuvasta. Eli tämähän on science fiction elokuva vuodelta 88. Ja kuten näette, tässä ei ole monsteria, tässä on tämmönen robotti. Onko hienon näköinen vai ei? Kyllä se on. Eli tässä on niinku, ja hei, tässä on ehdottomasti paras parivaljakko ikinä science fictionin maailmassa. Tässä on toi Walter Koenig, eli Star Trekin Chekhov, ja sitten Bruce Campbell suoraan Evil Deadistä. Ne on astronautteja, hei siis, niinku, hei, kui hieno idea tää. Bruce Campbell ja Chekhov, anteeksi, siis Walter Koenig on astronautteja, ne törmää tähän rutiiniavaruuslennollaan, törmää sitten tämmöiseen outoon avaruudessa leijumaan avaruusalukseen. Ja sieltä he tota noin, niin ottavat tämmöisen amerikkalaista jalkapalloa muistuttavan metallisen munan matkaansa. Ja jälleen kerran tässä on tämä pointti, että löytö avaruudessa, ota mukaan jotain. Ja sitten ne saapuu maahan. Okei, tämä nyt ollaan siinä rajoissa, että tämä ei kuuluisi tähän videoon. Mutta he saapuvat maahan ja tämä muna niin kun, se niin kun rakentaa ihmisruumiista ja joistain koneen palasista itselleen niin kun tämmöisen robottivartalon, mikä tässä näkyy hienosti, alkaa ammuskelee laaseria ympäriinsä. Mutta Chekhov on niin kova jätkä, että se ampuu haulikolla sen mäsäksi tämän robotin. Ja sitten ne päättää, sitten NASAn äijät päättää, että ei vitsi, meidän pitää mennä tutkiin lisää tätä, että mistä tämä homma on lähtöisin. Ja ne löytää kuusta tämmöisen temppelin. Ja sinne ne lähettää sitten, Chekhov ja Bruce Campbellin lähettää sinne. Ja kuin ollakaan, kun ne löytää sen temppelin, niin sitten robotit varastavat heidän kuutota sen moduliinsa, millä on laskeutunut. Ja käy ilmi, että nämä robotit tarvitsi vain maan lähettämän kuumodulin, jotta ne pääsee lentoon sieltä kuun pinnalta ja pääsee näin tällä käsin sitten valloittamaan maapallon. Mä en tajua, että siis se avaruusalus, mikä niillä roboteilla on vähintään yhtä iso kuin lentoalus, ellei isompikin, varmaan 3 kertaa lentotukialuksen kokona, niin mihin helvettiin ne tarvii mukaan jotain kämästä niin kuin lunar moduleja, niin kuin, tiedätkö, ja mihin ne tarvii sitä, en mä tiedä, mutta niin kuin, siis, ennen kaikkea siis oikein viihdyttävä filmi. Mä tykkään tästä ja tämänkin mä oon pentuna nähnyt ja mä muistan, mistä helvetissä varmaan jostain Nokian videovuokraamasta, niin mä muistan, kun me mentiin sinne, ja sitten niin kuin, tää oli uutuus hyllyssä. Mä olin sillä, oh shit, Moontrap, mikäs tää tämmönen on? Tää on pakko nähdä, tää on niin pakko nähdä. Ja vuokrattiin sitten, ja eikä se pettänyt. Se oli hauska silloin, ja se on hauska vielä nykyäänkin. Että en mä keksi tästä oikein mitään. Siis tää on tämmönen sympaattisen hylmy roskafilmi kyllä. Että niin kuin, tää, jos tykkää semmoitteista, niin tää on ehdottomasti kyllä ehdottomasti niin kuin suosittelun arvoinen kyllä, että niin kuin kannattaa tsiikaa Moontrap. Tästähän on julkaistu Saksassa Blu-ray,
Mä en ole ihan varma, mikä sen status on, että oliko se joku upscale, että niin kuin näitä tämmöisiä kusetusblu-rayta, että niin kuin DVD:tä vaan niin kuin upscaleattu se kuva ja vähän jotain filteriä pistetty, että mukaan niin kuin full HD. Että kertokaa sinne tuota kommenteissa, että pitääkö tämä paikkansa vai ei. Supersäkki! Eli Supersäkissä mulla on poikkeuksena, tässä on sitten kaksi elokuvaa. Kielletty maailma ja Galaxy of Terror. No minkä takia nämä on yhtä aikaa sitten? No mä oon aikaisemmin varmaan kummastakin puhunut tässä mun näissä Unboxer-jaksoissa, mutta en välttämättä kertaakaan ole yhtä aikaa näistä puhunut. Ja miksi näistä pitäisi puhua yhtä aikaa? No sen takia, että näitä kahta elokuvaa yhdistää sen tuottaja ja tuotantoyhtiö, eli Roger Cormanin tämä firma. Onko tämä Concorde-firma? Minkä alla se on tuottanut? Mutta anyways, niin kuin Roger Corman, eli tämä legendaarinen ohjaaja-tuottaja, löytyy kummankin Herkku Palleron takaa. Ja kyllä, nämä ovat kyllä niin kuin todellista sukulaatia kyllä. Galaxy of Terror lienee näistä vanhempi leffa. Ja tämä on seuraavana vuonna vissiin 82 tullut tämä Forbidden World. Ja Galaxy of Terror oli ensin, se oli joku toinen leffa, ja mä en muista, oliko se sillä, että se jäi tekemättä sitten, mutta Cormani osti siitä näitä efektikuvia ja rakensi sitten oman elokuvan niiden ympärille. Eli se piti olla alun perin joku vähän niin kuin laadukkaampi science fiction elokuva tai jota. Siis voi olla, että mä puhun pelkkää paskaa kuten aina, mutta niin kuin, siis jotenkin tämmöinen muistikuva mulla on, että se olisi ollut semmoinen kuin hylätty projekti tai jotain, ja sitten Cormani rakensi ihan uuden siihen. Ja siinä on niin kuin idea se, että astronautit menevät Galaxy of Terror, eli semmoinen paikka maailmankaikkeudessa, että kokonainen galaksi on täynnä niin kuin semmoisia, avaruus on täynnä monstereita ja painajaisia, ja kaikki planeetat ja tähdet on täynnä kauhua ja terroria. Ei vaiska, Galaxy of Terror on huikeasti liioiteltu nimi, koska niin kuin miltä semmoinen galaksi edes näyttäisi, niin kuin, miksi se koko galaksi on täynnä terroria, niin kuin, okei, missä mielessä, en mä tiedä. Mutta se, mistä tämä kertoo, on semmoinen planeetta, mikä on täynnä niin kuin hylättyjä avaruusaluksia, koska kaikki, jotka sinne menee, niin kuolee. Koska siellä niin kuin, periaatteessa niin kuin, siellä joku semmoinen temppeli, mikä vaikuttaa ihmisten mieliin, ja sen ne alkaa näkeen kaikkein pahimpia painajaisia. Ja tässä on monta klassista painajaiskohtauksia. Esimerkiksi se, kun Sithike heittelee semmoisia kristalleja, kristalli menee paskaksi, se tunkeutuu se kädestä sisään ja se joutuu leikkaamaan käteensä irti. Se on ilmeisesti käden menettäminen on se kaikkein pahin painajainen. Ja sitten tietysti tämä ehkä se pahamaineisin kohtaus, mistä tämä leffa muistetaan, on tämä, kun tämä pieni ruumismato niin kasvaa isoksi niin kuin oikeasti sellainen niin kuin, pakettiauton kokoiseksi. Ja raiskaa tämän yhden naisen, että se on kyllä kieltämättä vähän kyllä niin kuin semmoinen hieman jännittävä kohtaus. Ja semmoinen kohtaus, mikä kyllä Vilhon elokuvaa tarkastamassa pistää sen kyllä niin kuin ehdottomasti vähän sinne korkeampaan ikärajaluokitukseen. Tässä on myös Blu-ray-levyt Roger Corman Collection näistä kummastakin filmistä. Ja siis nimenomaan, jos haluaa Galaxy of Terrorin katsoa, niin kannattaa ehdottomasti katsoa tämä USA-lainen Blu-ray. Tämä on vissiin parillakin eri kansivariaatilla. Ja onko se Metalboxi tai Digibookio, eikö siis Steelbooki, niin taitaa olla ihan niin kuin eri masteristakin. Oliko se joku uudelleen 4K-masteroitu, en mä tiedä, mutta anyway. Koska niin kuin tämä suomalainen kasetti on pirusti leikattu, sitä ei kannata katsoa. Siitä puuttuu tosi paljon kaikkea paskaa. Gore ja kauhua ja verisiä ruumiita ja tämmöisiä, mutta niin kuin tämä jenkkinäinen Blu-ray on se, minkä sinä haluat. Todellakin totta, Piru Mooses vieköön, niin kuin tämä on hieno. Ja siis mikä kansikuva, ai kun on hieno, tämä on niin sikahieno kyllä. Mulla on itse asiassa julistettua tuolla olohuoneen puolella, niin se löytyy, olette varmaan jossain muissa videoissa nähnyt sen, mutta niin kuin, siitä löytyy julistettu, ai miksi? Koska tää on niin vitu hieno. Joo, ja hei, tästä vielä piti sanoa tästä Galaxy of Terrori. Hei, muuten täällä on alkuperäinen kuitti. Katsotaan. Mitäs täällä lukee? 1.6.2003. Video 16. Kalevan puistotie 16. Olen tutustunut vuokrausehtoihin. 10 euroa.
Joo, mä muistan, että mä ostin tän siis Kalevan puistokatu, se oli se videovuokra, mitä siinä ei enää ole, niin sillä oli tää. Ja mä vaan kysyin, että oho, Galaxy of Terror, ei myyksäätä. No, kai mä voin. Ja kympillä ostin sen sitten, että se ei ollut mikään kauhean kallis sijoitus kyllä. Mutta niin kuin, siis se oli huonossa kunnossa ja leikattu, mutta niin kuin, siis mulla on 3 kappaletta vissiin käynyt tätä Galaxy of Terroria ja kaikkien on ihan vitu huonossa kunnossa. Että tää on kyllä semmoinen kovan onnen kasetti, koska tää on taas tätä vitu, no siellä lukee Made in Germany ja tässä lukee Agfa, että se on niinku, se on kuoleman suudelma tämmöisille kyllä niinku vanhoille leffoille. Tai ilmeisesti tää leffa on kokonaan vaan niinku, tää on monistettu just näille kasetille ja siis, ja ne on niinku järjestään aina huonossa kunnossa, että Galaxy of Terror, että hankin mieluummin tämä, koska se on paljon parempi hankinta kuin tuo. Mutta sitten vielä kielletystä maailmasta, niin tämä muistaakseni, tämän tarina oli semmoinen, että tämä ohjaaja Alan Holtzman on tehnyt Roger Gormanille niin näitä tämmöisiä kaikkia trailerileikkauksia, editoinut sen leffoja, leikannut leffoja. Ja sitten se oli, kun ne kuvasi sitä Battle Beyond the Stars, Star Wars rip-off-leffaa, niin se sanoi, että okei, hei, Roger, anna mulle mahdollisuus, mä teen kässäri, mä kuvaan viikossa leffan näissä samoissa lavasteissa, että älä pure näitä lavasteita, että mä tuon maanantaina sulle kässäri. Ja Gormanille sanoi, että okei, tehdään se. Ja en mä muista paljon se oli antanut rahaa sinne, mutta niin kuin, hyvän leffan saivat aikaa kyllä Kielletty maailma. Eli tässä on tämmöinen avaruuden seikkailija, hurjapää, mikä saapuu tänne planeetalle, ja missä on tutkimuslaitos sitten, ja he tutkivat tämmöistä geenihomma monsterisysteemiä, ja se yksi niistä, sitä kasvatetaan jossain lasivitriinissä, ja se hyppää sen yhden dumbassin naamalle, mikä oli siivoamassa siellä, ja totta kai se menee naamasta sisään, ja sitten se alkaa syömään se ruumista niin kuin sisältäpäin, ja sitten siellä on semmoinen monsteri kävelee käytävillä, mikä syö näitä tämmöisiä proteiinimyrkkyjä. Tässä on mitään järkeä tässä juonessa, mutta niin kuin, ei se mitään. Tässä on paljon myös hyvännäköisiä naisia, mitkä riisuvat kaikki vaatteensa. Mä en muista, oliko Galaxy of Terror. Olihan tietysti se matoraiskauskohtaus. Ja, mutta tässä oli mun mielestä lesbosuihkukohtaus myös monsterin ja goren lisäksi. Eli tämä on myös niin kuin erittäin kyllä tämmöinen niin kuin suositeltavaa, katseltavaa kyllä, niin kuin roskafilmin ystävälle ehdottomasti. Mä tykkään näistä. Ja jälleen kerran, ui vitsi mikä kansi, kui hieno. Niin kuin siis, ja onneksi tässä DVD-sarjassa on pidetty nämä alkuperäiset kannet, eli on tämmöinen hämähäkkimonsteri on tässä. Toi itse asiassa on melko samannäköinen, mitä se monsteri on tässä leffassa. Ai niin, ja tässä oli robottikin, ja tässä oli tämmönen vähän niin kuin Star Wars-tyylin nalku. Ne kohtaukset muuten on otettu sitä Battle from Beyond the Stars-leffasta, että jos ihmettelet, että miksi näitä samoja käytetty. Ja, tässä lukee presented both in newly mastered theatrical cut and unseen unrated director's cut. No, se on valitettavasti ihan paskaa, koska siis se director's cut, mikä muuten by the way, on tämä se niin kuin kokonaan. Tässä on, mulla on saksalainen DVDkin tästä, niin Mutant Das Grauen im All. Niin tämä Das Grauen im All-versio niin pitää tämän pidemmän versio. Ja se on ihan kusetusta. Siinä on se sama alkukohtaus pistetty uudestaan, mutta ilmeisesti ne puhuu siinä jotain eri saksat dubattuna eri lailla jotain asioita, että mä en muista, onks mä kattonut, mun mielestä tässäkin oli se poistettuna kohtauksena se, en mä muista siis, tästä on aikaa, mutta niinku, olisiko siinä ollut, niin että se alkukohtaus on vaan niinku pistetty siihen niinku loppuun uudestaan, että niinku se on kyllä härskiä kusetusta Gormanin tapa. Kummakkaan näistä leffoista ei ole kauhean pitkiä, siis 80 minuuttia tuttuun Gormanin tapaan, ja erittäin viihdyttäviä kummakkin. Ehdottomasti suosittelen Kiellettyä maailmaa ja Galaxy of Terroria. Ja sen takia, mitä mulla on vielä tämä Grauen im All, muuten olisin ehkä vienyt sen pois, mutta niin tässä on tämä leffan soundtrack on tässä Blue DVD:llä. Ja tässä on tosi erikoinen soundtrack kyllä, että siis se kannattaa ehdottomasti kuunnella, koska se on niinku sellainen tosi weirdo elektroninen soundtrack. Tulee vähän niin kuin Goblinin äijät olisi vetänyt crackia tai heroiinia, niin se on tosi erikoinen soundtrack, että niin kuin, ei mitenkään ehkä teknisesti huumaava, mutta niin kuin, tosi weird, se kannattaa kuunnella. Ja tämmöinen
Siinä oli vähän kiellettyä maailmaa. Erittäin, erittäin kovaa kamaa. Erittäin, erittäin kovaa. Sitten vielä vähän katsojapalautetta tähän loppuun. Toivo Kallio sanoo, tässä videossa on varmaan Villien eeppisimmät uijuijui tässä mennessä. No, Halloweenin karmivat kasetit saattaa aiheuttaa semmoista. Ossi Lefarkista sanoo 10.34 kohdassa päivähikisen leffanähtäjä. Kyllä koiran paskaa löytyy, mutta missä vitussa on ne juomat, joita mä haluan? Tässä on ilmiselmä viittaus meidän sarjaan Juhlajätkät, jotka ovat sen nähneet varmaan tietävät tämän kohtauksen. Kannattaa pistää YouTubeita Juhlajätkät tai Party Boys, sieltä löytyy. Paskahanska sanoo, ekat kaksi Alienia on kyllä molemmat mestariteoksia omassa lajeissaan. Itellä oli skidinen yksi kaveri, joka oli ihan pähkinönä kaikkiin tämän tyyppisiin filmeihin. Se oli varmaan mä. Niin sehän sitten näytti meikäläiset Alienit 1-3, Predator 1-2, jne. Kyllähän ne kolahti ja toimii edelleen. No vitu, right back at you, partner. Olen samaa mieltä. Simon poika 94. Kaksi ensimmäistä Alienia on kyllä 5-5 mestariteoksia molemmat, ja Aliens on esimerkki jatko-osasta, joka ei yritä toistaa ensimmäisen osan temppuja. Alien 3 on ihan ok, ja neljäsosa on hirveätä kura. Prometheus tai Alien Covenant en ole katsoen, enkä välttämättä aiokkaan. Anyway, hyvä video taas kerran. Kiitoksia kehuista, ja siis näköjään samoilla linjalla kyllä ollaan. Joo, Antti Ikonen Villeistä mä. No kiitos, kiitos. Sinä olet myös, sinä olet varmaan mies sukupuolelta se kyllä. Joo. No sitten ollaan, joo, ei täällä sen enempää ollutkaan. Tässä oli, mutta siis oliko se täällä missä, mihin mä oon vastannut jo? No, katsotaan, joo, I have respondettu. Paskahan tässä on kyseessä, Bruce Lee, Way of the Dragon. Kiitos päivän nauruista, ole hyvä. Mä Anni Rose. Ja Anni suosikoista on myös Alien. Kyllä, Anni sen tietää. Joo. My Trashy Life sanoo, mulle kelpaisi Aliensin myyntikassukin aivan hyvin. No, niitä sitten voi etsiä sieltä sitten Huutonetistä, kyllä. Semmosia oli tällä kertaa. Kiitoksia todellakin kaikista kommenteista ja kiitoksia kaikille katsojille, että jaksoitte katsoa tänne asti. Me lähdetään nyt varmaan Raulin kanssa vähän kuvailemaan ja lähdetään sitten sen jälkeen Cinemadromeen ja palataan jälleen kerran sitten myöhemmin videoiden parissa. Ja keskiviikkona taas tulee uusi mail call video. Ja hei! Tuossa just puhuttiin, Rauli ja Karo tulevat minun pikkujoulu live-lähetykseen, ja se on 6.12.2019, eli itsenäisyyspäivänä, silloin kohta tänne tulee presidentit Rauli Ylitalo ja Karo von Rothenschelm tulevat tänne presidentin linnan vastaanottoon, joten katsotaan mitä me tehdään siellä ja aiheita saa ehdottaa, sitä ei mitenkään lyöty lukkoon kyllä, että niin kun nyt saa aiheita ehdottaa kommentteihin. Yes. Mutta tässä kaikki tällä kertaa, muistakaa katsoa Creatureia ja kiellettyä maailmaa, koska nämä ovat helvetin hyviä ja Galaxy of Terror kanssa. Yeah, näillä mennään, oh yeah. Rewind it.